Joo, terve vaan täältä Tervosta. Viimeisimmästä Nuffi-videosta onkin nyt sitten aikaa, kun viime vuoden 16.–18. päivä tienoilla elokuuta tämän Rumiluksen sain Nuffin siis traktoritalliin. Ohjausta kun siinä ei ole eikä jarruja, niin melkeinpä toisella traktorilla liinalla vetelin keulaa suoraksi ja viimeinen ponnistus omiin voimin tuonne Pilttuuseen. Nyt on homman nimi semmonen, että mulla on tuolla auton takapuolella armeija-aggregaatti, kelaroikka, kompura, jatkuvasti vie ilmaa. Oikeaan takarenkaaseen, jossa on semmonen jämäpurkki. Venttiilin sielun poistuttua, niin laittanut sinne uretaani, että mä koitan paikata tuota rengasta väliaikaisesti. Että siellä saisi pysymään enemmänkin kuin puoli tuntia ilmat. Kyllä tuommoinen rengas, niin täytyy sitten itse pilkkoa. Ollaan puukkosaalla, kun siellä on uretaania, ei sitä ilkiä kenellekään rengasmiehelle viedä. Kyllähän sen asentaja oma arvontuntokin edellyttää. Ja silloin kun tuo kompura ja aggregaatti lähtee käyntiin, niin akkuun menee virta ja mä koitan käynnistää. Tuolla oli unohduksissa yksi tommonen kesäakku, joka ei ole koskaan ollut hyvä. Se on niin itsepäinen ollut ottaa virtaa, että se ei ole menestynyt huonon käynnistyjän akkuna, mutta tää Nuffi on nyt ilmeisesti vähän parempi käynnistymä. Kattokaas, kun tuo puolustusvoimaa aggregaatti tekee näille konkille tällaista, jos ei ole kuormaa, niin lyijyt tulee läpi. No, aggregaattiahan mulla on kaiken kaikkiaan ainakin 3, niin mä otin jostain toisesta puolustusvoimaa aggregaatista 2 konkkaa. Sattupa tuommoinenkin tuossa maassa nyt olemaan. Laitetaanpas ramppa kalakattamaan. Tässä voisi käskyasennossa kertoa myös semmonen, että tuolla pääkuomin sisäpuolella on merkittävä valtoimenaan oleva vuoto. Ja sitten kun mä saan tämän hydraulikka säiliöön vähän mehujalle sisään, niin mä pistän yhteen toiseen kännykkään periskooppikamera ja palkin sisään. Et mistä hitosta se vuotaa? Semmonen epäilys on, että metalliputki on kulunut palkkia vasten. Näin mä sen järkeilee ihan pukki. Tää tulee aivan valtoimena, että öljyllä ja kaivusylinteriä tossa muistaakseni lyhensi, niin eli puomia niinku suoraksi, niin silloin tuli öljyllä ja se ei siellä, ei 10 minuuttia enempää toi hydraulikkaöljysäiliö säilynyt toimintakuntoisena. Mä otan erikseen. Joo, kokeillaanko eteenpäin? En tiedä mikähän verran tuli
akkuun virtaa puoli tuntia latausta ja tuossa puoli tuntia pienen evästauon verran lataus. Renkaassa on enemmän ilmaa kuin tuossa toisessa takarenkaassa, mikä ei niin merkittävästi vuoda. Lähtisikö se käyntiin? Kyllä siellä jotakin eloa oli $12.81 on jännitettä. Voi kun mä nyt muistasin, mikä tuossa Nuffin kaaviossa on pakki. Kun siinä oli vähän vaikeuksia. Hakemalla piti, mutta kyllä yleensä kahden laatikon kopon päällä on kaavio, mutta minun mielestä se oli ohjeestakin vähän poikkeava. Mä otin tästä tämmösen suojattuun muovikassia ja mitä lienee ollut rautalangalla muovista lattiamattoja. Mikä toiminto se nyt sitten olisi karalta. Mutta mä en nyt tätä nelivitosjärjestelmää edes osaa. Laitetaan se ensin tyhjäkäynnille. Sitten haetaan se pakki. Sitten täytyy startata kytkin pohjassa ja ryölittää tää täältä pois. Koska kytki se ei ole vielä toiminnassa niin hyvin, että rattaat pyörii vaihelaatikossa, niin ei saa kyllä vaihdetta päälle. Siitä on pieni näkymä. Kytkiosat tähän on tietysti uusittu, mutta kun niillä ei ole ajettu, ensimmäisen 1,5 vuotta tämä makas täällä. Kun ei ollut aikaa laittaa sitä konetta koekäynnistykselle ja niin poispäin. Olen sen verran ressaavassa ammatissa, että vapaita ei ole kun nämä pyhät. Ja elämäntapa on päätetty niin, että sitten kun on lommoa, niin sitten tehdään näitä harrasteita. On sisältöä elämässä. On totisesti. Oi perse! Tässä voisi käskyasennossa kertoa myös semmonen, että tuolla pääpuomin sisäpuolella on merkittävä valtoimenaan oleva vuoto. Ja sitten kun mä saan tämän hydraulikka säiliöön vähän mehujalle sisään, niin mä pistän yhteen toiseen kännykkään periskooppikamera ja palkin sisään. Et mistä hitosta se vuotaa? Semmonen epäilys on, että metalliputki on kulunut
palkkia vasten. Näin mä sen järkeilen ihan puhki. Tää tulee aivan valtoimena, että öljyllä ja kaivosylinderiä tossa muistaakseni lyhensi, niin eli puomia niinku suoraksi, niin silloin tuli öljyllä ja se ei siellä, ei 10 minuuttia enempää toi hydraulikkaöljysäiliö säilynyt toimintakuntoisena. Mä otan erikseen sen video ja toimitan sitten, jos sitä tulee hyvää ja edustava, niin kaikille YouTube-väelle. Kyllä kai mullakin nyt muutama 10 seuraajaa on. Lämmöllä muistelen, mutta minä olen täällä kototiloilla, niin keskimäärin kerkiän työkiireiden vuoksi pari kertaa vuodessa. Nyt pääsiäisen aikaa helluntana ehkä kerkiäisiin ja sitten kesälomalla viikko. Silloin se menee. Tää on semmoista taistelua täällä. Näin mä päässyt autolla pihaan kesärenkaalla. Joutui jättää sen siihen ja liinalla vetämään traktorin tänne pois. Tuossa suunnassa on rovion polttoa. Ja Uloheinän on kantanut siihen vähän lunta ympärille, että mä huomenissa kerkiäisin polttaa ton rovion pois. Rovio on tuolta tallista isän aarteelta turhan tavaran tallatteja, niin poltan ne pois. Ihan tyhmää säilytellä. Vanhat ihmiset on sellaisia, että kun ei ole kaatopaikkaa, niin tehdään enemmän ylimääräisiä rakennuksia, että saadaan niitä romuja säilyä. Wink wink, romuhan se tuo. Tässä nyt ei tapahdu mitään, mä pistän vähän pauselle. Toi ringassa ei nouse vielä parikymmentä minuuttia tuolla pienellä 8-litrasella kompuralla. Joo. Ei onnistu. Mä oon tästä sanonut, että tästä vehkestä sitä ei pakkia löydy. Ja on totta, jumalauta. Täytyy niitä mehuja nyt sitä laittaa tonne hydraulikkasäiliöön ja kaivuun varrella. Ajella se sieltä pois. Kyllä perkele tuo renkaan paikkuu ei onnistu. Tää on pyhätön viikko. Pauselle taas.
Jaha, video lähtikin päälle. Mä vedän tuolla natikalla pois sen tuolta, kun sitä nyt on tässä pitänyt välillä jo tankatakin natikkaa meinaan. Se alkoi käymään sulla vähän niinku kiivaasti, että joko se tämäkin rasvaruutta rupeaa öljyllä käymään. Tankkasin se, ettei tarvii ilmata, kun se ilmaaminen, se ottaa sitä aina täällä sen 2 tuntia. Aika jännittävää tätä starttaaminen, kun puukolla pistetään tuonne hehkukiedokkaan kontaktiin. Käry kun nousee, niin sitten on taas kesä hehkutettukin, että lähtee käymään. Se polttoaine, että kiitos vaan jälleen kerran. Kyllä pitää olla sitten huolimaton äiti. Satana. No, mä sinne 3 litraa pistin, että piti entistäkin olla, mutta ei. Vaikeuksista vaikeutta. Taas pauselle. Joo, kokeillaan taas näin niin yli tunnin päästä. Meillä ei ole enää kompuraa. No Agritaakin virta vei kompurasta käämi.
pitää nyt mennä syömään. Tää on ollut nyt niin pahaa taistelua kaikin puolin. Mutta pääsen laittamaan. On jotain hydraaliöljyä mulla parikymmentä litraa. Jos pääsis kuvaamaan vielä sen palkkivuorolla.